Joo, hyvää torstai aamua vaan. Pitää mennä hakemaan isompi auto. Juhannuksen viettoon, että mahtuu kaikki kyytiin. Koska paku on huollossa, sitä ei voi käyttää. Täällä joku jäniskin juoksentelee tiellä. Älä tule sinne tielle, herra Jumala, kun sä ei osaa tommonen poikainen mennä vielä. Se yrittää mennä toiselle puolelle tietä. Toivottavasti ei nyt jää auton alle. Juhannus ja kaikki. Joo, pitää tuosta Konalasta mennä noutamaan isompi auto. Isompi auto käyttöön, niin tyhjentää mökkikamat täältä autosta ja. No, vissiin luvannut sateita ja ukkosta juhannukseksi, mutta ei se ollut mikään yllätys. Alun perin puhuttiin taas, että kun tulee niin koomaa. Se on ainakin 30 asteen helteet Jussina, mutta sitten eilen vissiin lukee se täys käänny. No mitä helvettiä, se oli tiedossa, että saatana juhannuksena sataa vettä. Eihän siinä nyt, eihän se tee poikkeusta. Älkää nyt kaikkia sentää yrittäkö kiviä kääntää väärinpäin. Kun te on saanut muutenkin tän intiaanin kesän tänne tilattua, niin sitten pitäis noinkin kivet kääntää ympäri. Ei se nyt onnistu. Ei ne kaikki kivet kumminkaan käänny ympäri. Ei se nyt ihan toimi. Nää on niinku ihan niinku yritetään pistää niinku päälaalle. Ja rahallahan se ei onnistu sekään myös. Se varmaan se rahalla onnistuisi, niin eduskunta varmaan leipoisi senkin homma. Että juhannuksena on 30 astetta. Ei tuule yhtään, paistaa aurinko ihan hulluna porottaa. Mutta ei se niin mene. Kaikki kivet eivät vaan käänny. Tämähän on nyt aika nopeasti mennyt tää kevät. Kevät on mennyt ja nyt tähän juhannukseen asti on mennyt todella nopeasti. Niin se aika menee vai kohtahan on jo syksy. Ei se, nyt toi taivaskin näyttää siltä, että se voi olla, että sateita tulee ainakin täällä pääkaupunkiseudulla. En tiedä sitten, katsotaan nytte. Harmittaa, kun ei ole tätä automaattia käytössä, kun on tää kapula, työläisten kapulakone. Se vähän harmittaa. Tää toisella kädellä keskittyy tuohon vaihtamiseen, niin se on vähän ikävää, mutta kyllä tää nyt menee. Tää nyt tietysti kauheassa ruuhkassa ei oo kovin kivaa alkaa vaihtelee vaihteita, mutta kyllähän tää nyt menee tässä. Ei siinä mitään. Toistaiseksi näyttää vielä ihan aurinkoiselta. Mutta viikonloppu pitäisi olla sitten todella kylmä, että kylmenee ja sateita. Katsotaan nytte. Mutta ei se mulle mikään yllätys ole se, että sieltä tulee niitä. Ei siinä ole mitään yllättävää kyllä. Niin se menee. Tässä ollaan kohta. Tää on vanha tuttu jouseammunta reitti. Tästähän mä silloin tein joskus videoita. Viime talven aikana. Se oli sinne ihan toukokuulle asti, kun se meni kiinni se jouseammuntahalli. Nyt se aukee sitten taas syksyllä. Sitten taas täytyy katsella syksyllä, että miten se jouseammunta. Mutta tää nyt oli tämmönen video. Katsotaan nyt, eiköhän mä ota siitä autostakin jonkunnäköisen videon, mutta tää nyt oli tämmönen video, että tästä me jatketaan näihin kuvia tunneihin.